vähän alusta liikkeelle, eli mitä vuonna 2015 tapahtui, kun bändi perustettiin, ja mitä itse asiassa tässä viimeisen 8 vuoden aikana on tapahtunut. Sellainen pieni yhteenveto. Vuonna 2015 niin rupesin selailemaan NS niin kirjastoa läpi, että mitä niin kuin, rupesi riffejä syntymään sen verran paljon ja sitten tuntui, että niin kuin, nämä pitäisi käyttää johonkin ja niin, olisikohan mä 2 biisiä, 3 biisiä saanut tehtyä, niin sen jälkeen mä sitten soitin tuolle meidän basistille Janille ja mä tuohon kuuntelemaan, että niin, pitäisiköhän tästä ruveta jotain värkkäämään ja no se kuuntelin ja se aika selkeä oli sitten sanoa, että ei kun ruvetaan tekemään tehottomasti. Ja no sitten miettii, että tuo niin kuka toinen kitara. No Timo sitten oli ensimmäisenä mielestä. Timon kanssa meillä on ollut niin kuin ihan teinipojasta asti, että joku rockibändi meidän pitää pistää pystyyn. Että me ollaan niin kuin tunnettu tosi nuoret, mutta on aina soittu eri bändeissä. Sitten taas Janin kanssa ollaan soittu aina samoissa bändeissä. Sitten, että no, nyt oli aika sitten yhdistää Timon kanssa voimaa. Oli meillä sellainen joku rockiprojekti siinä vireillä, mutta ei sitten myös sitä saanut koskaan eteenpäin. Ja, no ei sitten, niin kuin, sitten lähdettiin pikkuhiljaa, niin kuin, tehtiin biisiä ja mietittiin, että miten tämä. Ja tietysti elämässä on kiireitä ja kaikkea, niin ei niin kuin, tavallaan päästy oikeasti tekemään sitä, että pikkuhiljaa tehtiin. Ja äkkiähän sinne ne vuodet vierähti sitten, mutta sitten rupesi olemaan enemmän biisiä ja sitten ruvettiin niin miettimään sitä tosissaan, olisikohan se niin kuin 2017 vuoden alkupuolella, että nyt, niin kuin, nyt ruvetaan vääntää tämä homma niin täysillä, että rupesi sen verran olla jo biisejä ja sitten mietittiin just sitä laulaa, että mikä se on ja sitten etittiin laulajaa ja ei niin kuin sitä ihan täysin toimiva yksilöä vielä heti löytynyt ja sitten tavallaan sitten taas ne elämän kiireet. Että tavallaan onneksi oli sitä aikaa siinä, mutta koko ajan tehtiin niin kuin projektia eteenpäin jollain muotoa. Ja sitten oli 2017, kun olin Popia tuuraamassa Turmion kätilöissä, se joutui sillä äkillisen leikkauksen, niin sitten 4 päivän varoajalla piti hypätä sen saappaisiin. Ja se oli kyllä kokemus sinänsä. Ja sitten samaa sillä keikalla sitten niin kuin, tiesi, että Sara on uusi tuttavuus Fodista, että Fodi on, niin on tuntenut vuosia heput ja tällä, että Sara oli uusi tuttavuus siinä, että niin pääsi sen näkemään livenä ja no sitten kun katsoin, olisin toista biisiä ollut kahtunut, ei saatana, että tähän kävisi tosi hyvin tähän meidän prokkiksen ja sitten no se viikonloppu, kun saatiin käsiteltyä siinä, niin laitoin sitten Saralle viestiä, että hei, että mulla olisi tämmöinen homma on meillä me vireillä, että sun ääni ja karisma kävisi tähän keulokuvaan paremmin kuin hyvin ja ei sitten, no Sara oikeasti voi jatkaa tästä eteenpäin. No ne minä noin rukkaset. Ei mulla aikaa. Mutta siinä, mitä siinä meni vähän vajaa vuosi, niin mä laitoin Joonakselle mailia sitten. Mä en ihan tiedä, mistä se lähti liikkeelle, mutta mä olin kuunnellut niitä Joonaksen demoja ja ne oli jäänyt nakuttaa sinne, että oli ne niinku sen verran hyviä, että sitten mä tein demolaulut valmiiksi ja meni vähän niin kuin hattukourassa sitten laitoin viestiä Joonakselle, että vieläkö on laulaja hakusessa ja siitä se sitten tärppäsi ja lähti liikkeelle ja oliko se, me tultiin Miikin kanssa sitten aika peräkanaa sitten, että toki kun oltiin Fear of Dominationissa molemmat silloin, niin joutui vähän miettimään juttuja, mutta mä en silloin nähnyt sitä myöskään ongelmana, että kun mä näen, että Shirein ja silloin Fear of Dominationkin me kosiskellaan vähän eri yleisöjä ja se musiikki on erilaista sitten kuitenkin, niin en nähnyt mitään semmoisia, että olisi mennyt päällekkäin. Mutta sellainen lyhykäisyydessään tossa ja sitten sen jälkeen me haluttiin kauheasti julkaista musiikkia, mutta sitten kun piti lähteä julkaisemaan musiikkia, niin tuli korona päälle ja että sillä lailla. Millaisella aikajänteellä näitä Ghost Diariesin kappaleja on sitten tehty ja miten niitä on sitten työstetty? Et jostain mä luin, että 5 vuotta olisi levyä tehty. 2015 hän siitä alkaa näitä biisejä tullut ja onhan niitä nyt sitten niin kun sanoit 8 vuotta, en myös ajatellut, että äkkiä se aika, että on niitä melkoinen nippu nyt valmiina tuolla olemassa ja niin kun sanoit, silloin tehtiin vähän niin kuin vasuurilla sitä hommaa, että se ei ollut niin kuin sitä, niitä tuli niitä biisejä silloin ripotellen
Ja sitten niin kuin siihen aikaan oli itselläkin PLD-hommia tällä, että niin kuin se oli sitten niin kuin sitä tehtiin niin kuin kerettiin ja joutiin. Ja tuota. Mut kyllä itse asiassa tämä, mikä nyt julkaistaan tämä alkuun, nämä biisit on ollut kyllä valmiina. Sanotaan, ehkä nämä ensimmäiset on sieltä 2015 vuoden loppupuolelta, mutta sitten on niin kuin sitä myötä, milloinkahan, on 2008 on kaikki valmiina, niin kuin tavallaan ideat, demot, ja tämän, mistä on sitten lähdetty rakentamaan. Mutta miettii, että jos mäkin olen Luusin saitin ekan demon tehnyt sulle silloin jo 2018 lopussa, niin kyllä mä rupesin aika nopeasti tekemään. Siitä tuli fighteria ja... Mutta että näiden biisien päällä ollaan siis istuttu aika pitkään ja levy on valmis, mutta meillä olisi parin seuraavankin levyn edestä sitten kamaa valmiina. Että tota... Sitten tavallaan se levyhän on ollut nauhoitettuna meille jo niin kuin milloinkaan, oliko se jotain 2019, kun me nauhoitettiin se. Joo, siitä asti ollut valmiina se. Ja sitten tuli korona, ja jäätiin vähän seuraalle, että miten se nyt kannattaa oikein toimia. Että julkaistaanko silloin tällöin sinkkua vai levyä. Että tavallaan haluttiin se, että päästäisiin niin kuin näyttämään myös se meidän live-potentiaali, koska me rakastetaan tehdä niin kuin keikkaa. Ja se meille kaikille se... Niin kuin se niin kuin tärkein pala tämä bänditoiminta, että tuota, niin, tavallaan sitten viivytettiin sitä. Ja. Haluaisitko te molemmat ehkä tehdä yhden biisinoston tuosta albumilta, ehkä tuon Dying Sunny sinkkubiisi ulkopuolelta, että mikä biisi, minkä biisi sieltä voisi nostaa ylös ja minkä takia? Olisiko se Strongi? Nämä meni ihan samaa, kyllä se Strong. Hyvä. Se oli semmoinen viime tipa, että se tuli niin kuin viime tipalla levyyden mukaan, että ei, kyllä me tämä sinne pistetään. Ja... Joo, mä itse asiassa nauhoitin laulut siihen nyt vasta syksyllä, että tuota. Joo, se koko oli 2018 nauhoittu, kun me yksi alkuperäinen biisillä heitettiin poikki ja heitettiin se tilalle sinne. Että... Se oli kyllä pätevä biisi, että... Joo, kyllä sen voi nostaa sieltä jalusta. Tuli tosi hauska, että siinä on niin kuin tosi vahvat riffit ja vahvaa laulutulkintaa ja sitten vähän päästään kitarallakin vähän kurvittelemaan siellä. Ja mä voisin periaatteessa sanoa niistä lauluistakin, että koko ajan tässä on niin kuin muovautunut se tyyli tehdä uudelleen. Ja mä koen, että mä nyt olin tosi vapautunut, kun mä tein ne laulusovitukset siihen. Et siinä, missä niin kun mä yhden toisen toimittajan kanssa juttelin siitä, että esimerkiksi Six Feet Deep, mikä on levyn aloitusbiisi, niin siinä on aika paljon vivoja Fear of Dominationista sitten kuitenkin, koska no, se on tehty vielä siihen aikaan, kun me tehtiin Fodin Metanoia-levyä, niin totta kai sieltä tulee jotain vaikutteita, mutta tota, koko ajan on pyrkinyt siihen, että löytää sen oman tavan tehdä. Ja mun mielestä Strongissa kaikki vaan palasit loksahteli kohilleen, että siinä on kans siksi, miksi. Se on meillä oikeastaan vielä hauska silleen, kun monesti tehdään niin instrumentaalisesti täällä kaikki mahdollisimman valmiiksi ja sitten heitetään tuota niin demopohjaa sinne menemään ja sitten no Sara sitten tekee niin kuin, mitenkä se haluaa. Sillä on täysin vapaat käreet, niin sitten täällä voi vaan älkellä kuulla, mitä helvettiä tällä tapaa. Mutta ihan sama, siis nyt tämä menee tämmöisessä kehumiskerhoksi, mutta niinku, tässä vuosien saatossa Joonakseenkin sävellystaidot on koko ajan vaan kehittynyt, niin sitten se, että aina kun sieltä tulee uutta biisiä, niin mä odotan sitä oikeasti innolla, koska sieltä aina tulee uutta, kypsempää, monipuolisempaa ilmaisua ja semmoista, niinku, se on ollut ilo niinku, katsoa tätä prosessia myös siinä mielessä, että olen ylpeä sinusta, Joonas. Joo, löytyykö, kun biisit on kuitenkin noin pitkältä ajalta, niin löytyykö tuolle Ghost Diariesille jotain, niin kuin, vaikka ei nyt mistään teema-albumista puhuta, mutta jotain sellaista yhteenvetävää teemaa tai punaista lankaa? Mä itse asiassa voin kuvailla tämän. Tämä itse asiassa nimi tuli meidän just kitaristi Timo Pönniltä, että kun mä sitä vähän tuskailin siinä, että siellä on paljon henkilökohtaista tekstiä, otteita omasta elämästä. Mä oon yleensä semmoinen tyyppi, niin kuin kirjoittaja lyriikoissa, että kaikki vaikeat asiat, hyvät asiat, jotka herättää ylipäätänsä tunteita, haluaa tarkastella niitä lähempää, niin mä teen niistä lyriikoita. Ja ne päätyy kappas vaan yleensä laulumuotoon myös, niin paljon tämmöistä henkilökohtaista
kamaa, niin se jotenkin kliksa, niin kuin vaan naksahti tuolla Timolla, että tämä on vähän niin kuin päiväkirjat, mutta ne on menneet päiväkirjat, että siitä tulee sitten vähän niin kuin haamupäiväkirjat, että on asioita, mitä on ollut ja ne on käsitelty ja se on sitten siinä. Sanoitte, että levy, että olette joutunut niin kuin istumaan materiaalin päällä aika pitkään, niin siitä kuitenkin varmaan sit tulee myöskin jonkunnäköistä perspektiiviä ehkä siihen levyyn, että mitä semmoisia niin kuin ajatuksia teillä on nyt sitten levystä, kun se on vihdoinkin tulossa julkaisuun? Tosi hyvää, ja tuota, niin se, että se vihdoin on nyt siellä, se mitä lähdettiin silloin, muistanko ensimmäinen videomiittinkin puhuttiin sitä, että eiköhän se, jos se levy tehdä, siitäkin on ihan joku tovi, kun sitä ekaan kerran puhuttiin, niin tuota, nyt ollaan siinä päivässä vihdoin ja viimein. Tuota, niin, tosi hyvä fiilis. Tuota, niin, saatiin kyllä, niin kuin, se oli ilo nähdä, että kaikki niin kuin, kyllä antoi kaikkensa siihen, että niin kuin, saatiin niin kuin, tehtyä tosi hyvää ja on niin kuin, tosi tyytyväinen kokonaisuuteen ja niin kuin, kaikkien suorituksiin. Ja, onhan meillä ollut tosi hauskaa. Hauskaa myös. Tuota, niin tavallaan kasvettu bändiksi sitten tässä matkalla samalla, että se on ollut hieno. Siihen on ollut nyt aikaa tosiaan. ei ollut vaan levy ulos ja keikkailee ja sitten erotaan vuoden päästä. Että. Joo, ei ole. Kyllä tuota, ollaan saatu tässä korona antanut siihen aikaa, että tuota, niin, ei ole tuskaille. Tuota, niin. Mut yksi asia, mistä mä olin itse asiassa vähän huolissani tuon levyn suhteen, oli just ne soundiasiat. Kun me ekat sinkut vähän kokeiltiin, että mihin pitäisi lähteä soundien kanssa, niin lopun viimein sitten löytyi sieltä Toivalasta tämmöinen Helmi, Samuli Rimmi, joka sitten, hän on siis nyt tuurannut miikkiä rummuissa, mutta hänellä on oma studio, hän äänittää, miksaa, masteroi, tekee niin kuin kaikkea mahdollista, on laulanut jopa stemmoja tähän meidän levylle, Samuli osaa kaiken, niin Samuli teki myös Ghost Diaryista niin kuin kokonaisuuden, että mä sain siitä itsekin toiselta tyypeiltä palautetta, että heitä vähän pelotti, että miltä tämä levy tulee kuulostaa, kun meidän sinkutkin on elänyt omaa maailmaa, on käynyt eri miksaajien ja masteroijien käsissä, että mitä sieltä voisi tulla. Mutta tota, lopun viimein nyt se on mun mielestä erittäin eheä, looginen, siinä on hyvä flow ja hyvät äänimaailmat, että erittäin hyvä aloitus. Siis Samuli teki tosi kultaisen työ, että tuota, ei voi olla kuin onnellinen, että löydät Samuli tuohon. Että Samuli tuli vähän kokemusten kautta kasvu tuohon sielläkin mukaan, että me mentiin muistaakseni Timon kanssa kokeilemaan, että kitarasoundeja tämmöisiä studiolle, ja sitten niin silloin tavattiin ekaan kerran Samulin kanssa, ja siitä se pikkuhiljaa Samulikin jää sitten hengailemaan, sinne ruvettiin tutustumaan, niin loppujen lopuksi siinä, että se kävi vähän rumputsekkiä meille tekemässä, niin se olikin meidän pääjehu sitten täällä tuota, niin, tuota, miksas ja masterointi tuolla puolella, ja sitten tuota niin, et pitkälti itse naahotettiin kaikki silloin itse, mutta tuota, niin sanotaan, että Samulin kanssa jo sovittiin, että nyt tehdään koko homma sen kanssa alusta lähtien. Joo, jos katsotaan ehkä sitten vähän tulevaisuuteen, että toki on ainut bändi, jolla on niin korona-jälkimainingeissa niin useampikin levyllinen materiaali kasautunut, niin mikä, onko teillä jonkunnäköistä suunnitelmaa, että miten, niin kuin, että miten tästä eteenpäin? Sitten kun saadaan tämä Ghost Diaries nyt tästä ulos ja näin, niin tässä keväällä pidettäisiin jonkunnäköinen biisi palaveri ja ruvettaisiin tota, käymään läpi niitä biisejä, mitä meillä on siellä, ja ruvetaan pikkuhiljaa työstämään niitä sitten eteenpäin. Saatamme ehkä varata jo studionkin sitten 2024. Saatoit. Ai sä teit sen jo, okei, selvä. No niin, eli me mennään studioon ensi vuoden alussa sitten ja jotain. Niin, no sehän se oli vähän niin kuin meininki, että jatketaan sitä, että meillä tulisi niin kuin just se 2 vuoden sykli. Se on kuitenkin hyvä sykli, minusta, että niin kuin tuo sitä tuoretta musiikkia julki. Ehti asiat kypsyy ja kehittyy ja